Otetaan saamiaista. Se on päivä 25 ja tultiin vinkkelin jätkeen kanssa. Joo. Hauska tavata. Hauska tavata. Mä ajattelin, että otetaan tähän meidän arktiseen hetkeen vähän ranskalaista. Ranskalaisia keittiöön herkkuja. Otetaan vähän crème brûlétä. Nice. Paahtovanukasta. Tortsi. Tämähän oli yllättävä idea. Joo. Onneksi katsotaan miten nopea me saadaan nää. Mä katsoin, että liekki toimii. Joo, todellakin toimii. No niin, vielä olla nopeita. Tosta me lähdetään polttamaan. Toivottavasti ei pala kädet. Kyllähän mä nyt mieluummin tätä syön kuin sen mun puuron 5. kertaa. Laitetaan vähäksi aikaa tuohon, kun se on sen verran Pikkusen vaihtelua. Joo. Mä en tiedä, onks tää maailman fressejä aamupalaa, mutta no on tää ainakin Ainakin maukas. Jep, ajaa asioita ihan täysin. Just mietin tässä, että